Tämä Timo ei äsken tiennyt, onko hän poika vai tyttö, kun hänen nimensä on Sanna. Se ei ollut mitään pilkkaamista, eikä mustaa huumoria. Todellakin näitä ihmisiä kohtaan, jotka eivät ole Sanna Marin siis. Niin näitä ihmisiä kohtaan, etenkin lapsia, nuoria, jotka eivät tiedä, ovatko he tyttöjä vai poikia. Jos on mekko päällä, tytöllä, pojalla, nyrkkeily, hanskat, jalkapallo, jääkiekko, mailat kourissa. He molemmat kysyvät, kuka minä olen? Olenko minä tyttö, olenko minä poika? Tämä peruskysymys ei ole ikinä tullut minulle mieleeni. Minähän olen syntynyt pojaksi ja olen sen tiennyt koko ikäni, lähes 70 vuotta. Ja kaikki lapseni, vaimoni, ovat tienneet oman sukupuolensa kysymättä. Mutta tällä hetkellä näitä surullisia tapauksia on paljon. On monia tyttöjä, jotka eivät tiedä, ovatko he tyttöjä vai poikia. On monia poikia, jotka eivät tiedä, ovatko he poikia vai tyttöjä. Ja on vielä kaiken kukkuraksi, kaiken päälle, keskellä olevia ihmisiä. Kumpaa sukupuolta sitten on. Eli tämä on, väitän näin. Minä väitän, tämä on aikuisten vika. Tämä on median vika. Yhteiskunnan vika. Tämä. Täällä on sekopäitä aikuisissa. Ei saa enää sanoa tyttö, ei poika, hän on hän. Te olette sekoittaneet meidän normi lastemme päät. He ovat aivan sekaisin kuin huumeissa olevat vain vanhempansa ja poliitikot. Te olette syyllisiä tähän, kun eivät enää tiedä, ketä ovat. Tietävätkö edes, ovat ihmisiä? Tietävätkö? Menkää aikuiset itseenne, mielensä pahoittajat. Nyt toivon, itkekää ja kuunnelkaa tätä. Toivon, että pahoitatte mielenne oikein todella syvästi.